Maratonia pidetään yhtenä maailman rankimpana urheilusuorituksena. Se on pituudeltaan 42,195 kilometriä ja mä aion juosta sen. Mutta en perinteisellä tyylillä, vaan ilman kenkiä. Sä kysyt varmaan, että miksi, Samuli? Miksi? No, me väiteltiin paljon mun veljen kanssa siitä, että onko tää vaikea homma. Mä oon sitä mieltä, että tää on ihan helppo homma, joten mun pitää todistaa itteni oikeaksi. Tässä on säännöt. 1. Suorituksen tulee kestää alle 10 tuntia. Ja 2. Älä riko jalkoja. Nyt mennään aamupalan kautta hyvillä fiiliksillä juokseen. Voi vi... Ehkä 500 metriä tultu ja mun oli pakko siirtyä jo pois asfaltilta. Se oli ihan älyttömän kova ja ihan älyttömän kylmä. Mä nyt juoksentelen tässä nurmikolla ja mietin, että mitä ihmettä mä teen, mitä mä keksin. Koska siis tää tuntuu sille, että tätä ei todellakaan pysty juoksemaan. Mä nyt ravaan tätä ehkä tässä muutama 100 metriä ja sit siirryn johonkin muualle. Ei jösses. Mä en oo siis ikinä juossut maratonia, saatikaan edes kilometriä ilman kenkiä. Pisin lenkki on 10 kilometriä, jonka kävin juokseen muutama viikko sitten. No niin, nyt alkoi aurinko paistaa. Toivottavasti tuo asfaltti vaikka kuivuisi ja lämpenisi sen myötä, että siinäkin pystyisi juoksemaan. Terve, terve. Se on tasan 3 kilometriä tultu ja mä tulin nyt pitää mun ensimmäistä juomataukoa. Mä oon kyllä paljon suunnitellut tätä mun juttua, mutta en mä missään vaiheessa ajatellut, että tästä tulee näin raskas. Se, että mulla on vasta 3 kilometriä alla ja nyt jo hajottaa. No, kyllä se siitä. Nyt mä ajattelin juosta tällä polulla niin kauan, että tuo asfaltti kuivuu ja että mä pääsen siirtyä johonkin muualle. Mä mietin, että mä ehkä lähden jollekin urheilukentälle tai sitten mä lähden Tampereen keskustaan. En mä tiedä. Pitää nyt vähän katsoa. No mutta joka tapauksessa ei se auta kuin jatkaa. Nyt on myös lokakuun puoliväli, joka antaa pienen lisähaasteen. Mitä pidemmälle tää homma menee, niin sitä kylmempi tulee. Eli mun todellakin kannattaa pysyä aikataulussa. Joo, eli yli 10% tultu. Hyvät on fiilikset tällä hetkellä. Nyt paistaa mukavasti aurinkoja. Mä pätkyttelen tätä samaa pikku tietä koko ajan. Kyllä ihmiset katsoo, että mitä ihmettä mä teen, mutta ei se haittaa. Mä arvioin tossa, että mä veän about tunnin vielä tätä samaa reittiä ees taas. Ja sit pääsisin siirtyä tonne asfaltille, koska sen pitäisi olla kuiva jo siihen mennessä. Ei se kyllä vielä näytä yhtään kuivuneelta, mutta pitää toivoa, jos tässä tapahtuisi joku ihme. Ja siihenkin pääsis menemään. En mä jaksanut enää ootella tossa. Mä lähdin liikkeelle. Mä lähdin nyt etsiä sitä urheilukenttää ja mä menen sinne juoksemaan. Kuten tästä näkee, niitä asfalttihan ei ole oikein kuiva. No itse asiassa tästä justiin se on. Mutta muuten aika märkä ja kylmä. Mutta mä uskon, että jos mä pääsen sinne urheilukentälle, niin mä saan siellä juostua aika hyvin. Mä oon nyt tullut sen 6-7 kilsaa ja yllättävän hyvät fiilikset. Se alku oli ihan hirveä shokki. Se oli aivan hirveä. Mä olin siis aivan silleen, että joo, en mä jaksa vetää tätä, ei tästä tuu mitään. Mutta nyt alkaa olla jo paljon parempi fiilis. Nyt vaan mennään sinne urheilukentälle ja katsotaan, kuinka hyvin siellä saa vedettyä. Mun valmistautuminen tälle maratonille ei ollut mikään paras mahdollinen. Kokemus oli täys nolla, joten ei mitään hajua mitä ottaa mukaan. Repussa mulla oli pipo, vettä, 2 banaania, laastareita, teippiä, varpaan lämmittimet ja desinfiointiainetta. Onneksi jalkojen kunto oli hyvä toistaiseksi. Ei yhtään mitään haavoja tai rakkoja, pelkästään likaset. Kattokaas minkä mä löysin täältä. Urheilukentän. Mä uskon, että tuo voisi olla aivan täydellinen tähän tilanteeseen. Mitenhän mä vaan pääsen sinne? Pitäisikö mennä ajan yli? Ei kun kato, tuossa on tämmönen matala aita. Ai samperi, täällä on tämmösiä pikkukiviä. Niin se vähän vaikeuttaa tätä juoksemista, mutta joo. Itse asiassa mennäänkö tästä yli? Siis mä en tiedä saako täällä olla. No miksipä ei? Kai nyt liikkua saa. No niin, nyt ollaan täällä. Urheilukentällä, Ylöjärven urheilukenttä. Lähdetään kokeilemaan, että miltä tää tuntuu. No on tääkin kyllä aika kylmän tuntunut.
Melkein 10 kilsaa tultu ja nyt mä tulin toiselle juomatauolle. Tää radalle tuleminen oli aivan loistava vaihtoehto. Tuo rata on melkein kuiva. Se on tuolta päästä vähän märkä vielä, koska aurinko ei ihan pääse sinne paistaa, kun tuolla on puita eessä. Mutta muuten tää oli ihan nappivalinta. Ei mulla nyt ole oikeastaan mitään hajua, että kuinka kauan mä täällä painan, mutta painetaan nyt ainakin 10 kilometriä. Vähintään tässä. Jalkojen kunto on kyllä hyvä. Nämä on ihan kuivat täältä pohjasta ja näin. Kyllä tää oli hyvä valinta. Toki vasemman jalan pikkuvarpaan alla tuntuu silleen, että sinne saattaa tulla kohta rakko, mutta saa nähdä. Toivottavasti ei. Mulla on kuitenkin tuossa teippiä, jos tulee, niin sit käärii vaan sen ympärille. Mä nyt tässä varmaan istuskelen pari minuuttia ja juon vettä kunnolla ja sitten lähden taas juoksemaan. Mä yritin tehdä tosta vedenjuomisklipistä silleen tosi hienon. Niin jos se oli hieno, niin kommentoi vaikka, että hyvä Samuli. Jee. Mut joo, nyt mä lähden jatkamaan. Okei. Suunnitelmiin tuli muutos. Mulla menee tää pikkurilli rakko aika ikävän tuntuiseksi, niin nyt sitten korjataan se. Missä ihmeessä täällä on? Siis mitä? Haloo. Siis mulla ei oo sitä laastari. Ei kuttu. Joo, oli se tuossa. Otetaan laastari. Ei oo rakkolaastari. Mä mietin kaupassa, että pitäisikö ottaa rakkolaastari, mutta en sitten ottanut. Enkä mä tiedä, onko tästä mitään hyötyä, mutta laitetaanpa nyt silti. No on nää kyllä tiukassa. No niin. Sitten otetaan tosta ja tosta auki. Ja sitten tuonne pohjaan. No niin. Nyt se on siellä. Niin nyt laitetaan teippiä siihen päälle. Ai perhana. Ehkä mä en tarvitse tätä teippiä, en mä tiedä. Joo, ei jaksa laittaa. Mä haluan lähteä liikkeelle. Nyt laitetaan vielä pipoa päähän ja sitten lähdetään jatkaa. Tänne tuli aika kylmä, niin tää nyt äkkiä alkaa liikkumaan. Yhtäkkiä siis. No aurinko meni pilille. Mutta kun laittoi tuota laastaria, niin siinä kesti sen verran. Mutta joo, nyt aletaan tykittää. Jes! 13 kilsaa tultu. Come on! 14! 15! Huhhuh. 15,48. Nyt on ruokatauko. Oi. On se rankkaa. Huhhuh. Nyt pitää saada vähän evästä. Ensinnäkin otetaan vettä ja sitten otetaan banaanit. Nää on ihan pehmeitä. Se on muussa otunut. No, ei se haittaa. Nyt nautitaan näistä ja sit jatketaan. Lähdin jatkaa tuosta banaaninsyönnin jälkeen ja nyt alkaa vähän tihkuttaa. Sille ihan pientä tihkutusta. Se vähän ehkä rauhoittu. Joo. Tuolla nyt ei oo pahoja. Tai ei oo mitään oikeastaan. Tuolta voi tulla jotain. En tiedä tuosta. Toivottavasti nyt ei ala sataamaan. Se olisi ehkä niin kuin yksi hirveimmistä asioista, mitä voisi tähän tilanteeseen tapahtua. Ai niin, tonne piti laittaa laastari. Nimittäin meinas alkaa tulla tonnekin rakko. Ja mä en nyt halua rakkoja. Tai en missään vaiheessa, mutta nyt en varsinkaan. Ehkäpä mä voisin lähteä taas jatkamaan matkaa. Jes, aurinko alkoi paistaa. Vihdoin heti huomaa, että alkaa lämpenee tää maa tässä. Tää on tosi hyvä, tää on tosi hyvä. 23 kilometriä tultu. Nyt tuli yhtäkkiä ihan älytön väsymys. Ei niinku jaksa juosta yhtään. Tekis vaan mieli mennä tuohon maahan makailemaan. En mä edes tiedä. Tässä kohtaa kiinnostus tähän hommaan on pyöreä nolla. Mutta ei mulla oikeastaan vaihtoehtoja, jos mä haluan suorittaa tämän. Joten nyt vaan lenkkarinauhoja kireemmälle ja jatketaan matkaa. Niin se vitsi oli kato siitä, kun ei mulla ole 4 tuntia! Huhhuh! On kyllä mennyt äkkiä aika, mutta nyt on 4 tuntia mennyt ja
26 kilometriä. Eli me ollaan aikataulussa. Me ollaan todella hyvin aikataulussa. Siihen nähden, että mä en oo ikinä vetänyt lähellekään näin paljon juosten. Varsinkaan ilman kenkiä. Niin tosi hyvin menee. Tosi hyvin menee. No, mutta on tässä vielä aika paljon jäljellä, joten ei viitti vielä alkaa juhlimaan. Eli jatketaan Ai. Siis alkoi sattua ihan älyttömästi noihin rakkoihin. Mä yritän nyt juosta silleen, että mulla ei osuisi pikkuvarpaat tuohon maahan. Tää on kyllä vähän vaikeeta näin, mutta pakko. Se on siinä. 30 kilometriä. Oota, miten tuo... Syke on 176, 175. Siis ihan älyttömän rankkaa ja ottaa koville. 30 kilometriä, let's go. Ei oo enää kuin 12,2 kilometriä ja sitten on valmis. On kyllä jalat ihan älyttömän kipeänä, mutta kyllä se siitä. 12 kilometriä jaksaa vielä. Ihan varmasti jaksaa. Tai no, maratonarit kyllä puhuu aina siitä seinästä. Eli tulee jossakin vaiheessa maratonia seinä, mikä on sitten todella raskas. Onkohan sitä tullut mulle vielä? Tuskin. Mutta tuleekohan se? Kello näyttää 35 kilometriä. Aika on mennyt, ottakaas. 5 tuntia 39 minuuttia. Joo, tosissaan tässä nyt viimeisen 5 kilometrin aikana tää on mennyt aivan hirveäksi. Tää mun eteneminen tähän on niinku... Tää on niin kaukana juoksusta kuin voi vaan olla. Mulla siis niinku sattuu kaikkialle ja varsinkin oikea nilikka. Niin se on ihan hirveän tuntunen. Mä laitoin nyt nää varpaan lämmittimet tuohon jalkapöydälle, jos ne nyt jotakin auttais, mutta eipä ne nyt hirveänä tässä tilanteessa enää auta. Aurinko alkaa pikkuhiljaa laskemaan. Sitten täällä on aika viileä jo. Että tästä nyt tulee pitkät viimeiset kilometrit, vaikka ei ole kuin enää se 7 kilometriä jäljellä. Ai voi. ...39 kilometriä tultu. Enää 3 kilometriä. 3, se on ihan älyttömän vähän. Aurinko laskee tuolla kyllä para-aikaa kovaa vauhtia. Ei ole enää hirveänä valoisuutta jäljellä. Mutta mulla pitäisi vielä mennä tässä about puolisen tuntia, vähän yli. Ja sit se on homma taputeltu. Näistä klipeistähän ei saa yhtään selvää, kuinka kipeänä mun jalat oli. Mut sen mä voin sanoa, että jokainen askel oli kovan työn takana. Se tuntui sille, että joku tökkis puukolla mun jalkapohjia ja nilkkaa. Ja sen voin sanoa, että ei ollut mikään paras fiilis. Näy nyt. Mistä pitää painaa tuosta? 40 kilometriä. Oi että. Kohta tää on ohi. Tää on tuskaa. Siis mä oon niin poikki, että ei mulla edes mitään mitä sanoa. Mä vaan nyt veän tästä nää 2 kilometriä ja sit se on siinä. En enää ikinä tee tätä. 41,05. 41 kilometriä. Se on enää kilometri 150 metriä. Ja se on siinä. Ei samperi. Siis ihan uskomaton fiilis. Nyt vetää kilometri hyvällä sykkeellä ja se on sit siinä. Viimeiset metrit. No ne on niin, et nyt sammu tähän tilanteeseen. Kato, se on siinä. Vielä. Ai. Noniin, nyt vaihu. Voi Jeesus. Vaihu nyt. Yes. Se on siinä. 42,2 kilometriä. Paljain jaloin. Huhhuh, mikä setti. Siis ihan käsittämätön fiilis. Mutta meillä on vielä yksi asia, mikä pitää käydä tekemässä. Moro! Morjesta. Nyt on homma tehty. No niin, hyvä. Loista homma. Oliko vaikea? Ei. Itse asiassa ihan helppo homma. Ei tuntunut missään. Voisin tehdä vaikka uudestaankin.